Joo, meikäläinoit ja tervetuloa uuden videon pariin. Pelaillaan Hunger Gamesia Mindplexissä mopissa Fallout Kitellä Barbarian. Ja joo, meikäläinen tosiaan kuvaa tänne heti aamusta, kello on 10. Melkein heti aamusta. Mä oon tosi aamuihminen, mä heräsin 8:00, mut sit mä sänkyy kattelee videoita ja Netflixiä. Joten, joo. Ja tosiaan, meikäläinen lähtee tänään leirille, ja se video, tai tää hetki, kun te näette tää video, niin meikäläinen tosiaan on jo leirillä. Me saatiin tosi hyvät kamat tästä alusta. Ja älkää huoliko, mä en oo laskenut mun kammaa, joten Britkesistä tulee hyviä videoita vielä. Mutta mä otin mun lightmapin pois käytöstä, koska mä koen sen turhaaks Hunger Gamesista, ja mä saan tähän vähän enemmän tunnelmaa, niinku valaistusta. Joten tää on silleen hyvä. Toi lightmappi, niin sen pystyy ottamaan pois päältä ja laittaa heti takaisin. Jos tarves vaatii. Tarves sitä vaatii tosiaan. Käydään hakkaa tää jätkä, koska täällä näyttää olevan iron bootsit mulle. Mä en vielä halua tätä lyöä, mut nyt vois. Au. Yes. Rekti rekt. Sillä oli timantti, nyt me tarvitaan näin keppi. Oh my god, me otetaan tää kakku kyllä mukaan. Oh my god, me tarvitaan keppi. Sit juostaan tosi lujaa midi. Oh my god, meillä on ihan piru hyvät armoritkin nyt. Nyt vaan etitään häkkiä keppi, juostaan midiin, käydään enchanttaa se miekka ja koitetaan voittaa tää peli. Koska jos me saadaan oikeesti semmonen OP Sharpness 1 timantti miekka, niin tää on oikeesti aika GG peli meille. Noni. Ja kyllä me tiedän, että mä sanoin hyvä peli meille, mut niinku ei sillä ole mitään väliä. Hihi. Noni, katso missä on lähin. Ei sille, mä en halua juosta ihmisten luo välttämättä. Pysytään sille vähän kauempana ihan tarkoituksella. Paitsi jos ne nyt tulee meidän luo, niin kyllä me nyt piestään. Ja pövennetään ja rektataan ja kaikkea. Ja nyt juostan lujaa pakoon. Heippa. Tosi lujaa. Jes, se jätti mut rauhaa! Ei jes, mut jes, se jätti mut hei. Olipa hauskaa. Hyvin hupaisa. Mä en halua tapella. Lol. Mä en halua tapella, mä haluan sen timanttimiekan. Oh my god. Jos mä saan tän timanttimiekan, niin mä oon niin onnellinen. Okei, okay, jes, se lähti pois. Yes, timantti miekka. Okei, ehkä mä menen cleanaan noita, koska mä haluan käydä enchanttaa ihan vaan varmuuden vuoksi. Mä en luota mun taitoihin yhtään. Oh god. Noniin. Enchantataan samalla bovi. Au. Lol, tää tekee sen suurimman virheen nyt. Tuu tänne! Mä en halua tulla sinne. Tuu tänne! Flawless. Ei saanut yhtään jotain osumaa. Kohta tulee hacks. Tai jotain etsemse pvp. Not legit tai jotain. ...36 blokkia. Tuleeko se tänne ylöspäin? Ei tuu. Joten we are all good. I think. Okei, se ei häkku seitannut meitä, joten siinä silleen kaikki hyvin. Mutta ei olisi mua haitannut, se olisi ollut vaan läppä. Koska toi oli oikeastaan aika hyvin toi hakkaaminen. Tai me rektattiin se aika hyvin. Meillä on nyt 15 arvia. 62 blokkia tänne päin ihminen. Käden pieksessä. Mä en uskalla mennä välttämättä ton suplidropille, kun lagaa niin paljon välillä. Näköjään mennään silti. 17 arvia. Käydään piekset täältä joku. Näköjään saatiin sekin alas. Sen kevyesti. Mä haluun tosi jienisopan.
146 on lähin, meille mitään hataa. Lol. Lol, me ollaan ihan OP-kamoille nyt. Jos me saadaan joltain Iron Chest Plate vielä, niin tää on oikeesti rekt. Okei, käydään enchanttaa kimen kamoja vähän. Tää saattaa olla hyvin suuri virhe, jos jostain tulee joku. Mut mä ei sinänsä oikeastaan kiinnosta. Rottu. Okei, nyt tsekataan, että jos jostain tulee joku. 73 blokkia, mitä hätää me. Huhhuh, prottu. Siitä prottu. Ykkönen. Projekto Tornsi. Joku ottaa damagea siitä, kun se lyö mua. Nättiin. Prottu. Tähän tuli pelkkä protektio, mutta ihan sama. En tarvita leveleitä tänään. Se näki mut ja kääntyi heti. Lol. Ai knyyppä, kun ei uskalla tapella. Leftas koko servulta. Lol. Kun et halua oikeesti vain kuolla. Kahdeksan blokkia tänne, petalo ihminen. Vittu, spöllit mun tappoi. Tää on aika GG mulle, tää jätkä. GG. Minä seuraava meni. Nyt halutaan vaan tappoja. 35 blokkia tänne täällä. No niin, se käytti se kiten. Oo, mä menisin ottaa turpaa siltä. Syödään soppa ihan varmuuden vuoksi, jos jossain lähellä tyyppi. 24 blokkia, ei mitään hätää. Huhhuh. Mulla on 16 arrovia vielä. Musta tuntuu, että mä en ihan heti häviä tätä. Tää on ollut tosi hyvä peli oikeesti. Niinku niin hyvä peli. Käydään midissä varmaan ei enchantta, kun tekee lisää arroveita meille. Et me ei välttämättä tarvii juosta niin lähelle niitä ihmisiä, kun me tapellaan niitä vastaan, mut niinku, oh my god, tästä oli niin hyvä peli. Wow, 32 arrovia, puolestäkkiä arroveita ja se on aika lailla rekt tää peli. Lol. Killsteal. Bowspam mitä vaan. Oh my god, GG. Kiitti kun katsoit tätä videoa, jos tykkäsit, heittäkää tykkäsit, tilatkaa kanavissa, että olisitte vielä tehnyt. Mut me nähdään seuraavassa videossa, joten se olisi siihen asti. Ciao!